iso D, niin se on tullut tänne Oulun työväen näyttämölle ja se on jutellut ton Riitan kanssa, että se tulee tää meidän improporukkaan mukaan. Improporukkaan mukaan? Ootko nää kuullut? Danny, tai se iso D, se on Riitan kanssa. Mitä kuuluu? No. Riitalla on uusi rakastaja. Iso D, Danny. Mä en kyllä itse henkilökohtaisesti ymmärrä niin vanhoista, mutta siinä on jotakin vetovoimaa. No tää oli tehty. Ootko nää kuullut? Riitalla on iso D. Ja se harrastelee kuulemma kaikenlaista täällä iltaisin. Ootko nää kuullut? No, Riitalla on iso D. Ja se harrastaa täällä sitä sun tätä aina illalla. Mutta minä kyllä kuulin vähän semmoistakin, että se iso D olisi Danny. Ja Danny olisi loppujen lopulta vihdoinkin käynyt parturissa. Ei käynyt parturissa. Ootko nää kuullut? No. Danny on käynyt parturissa. Ei. Riitta pistänyt sen parturissa. On niin pitkä tukka silmillä, että ei nää pussata. Ootko nää kuullut? Riitta pussailee Dannyä, jolla on käynyt parturissa. Siis Riitta on käynyt parturissa. Riitta on käynyt parturissa ja pussailee Dannyä. Danny siis on toisin sanoen leikannut Riitan tukan. ootko nää kuullut? Danny on leikannut Riitalta hiukset, että se voi pussata sitä paremmin. Ja se on ihan kalju. Ootko nää kuullut? Riitta on karju. Se on myös karju. Dannylle pahoja asioita. Minä kuuluu. Ei, no. Riitta karjuu täällä pahoja asioita. Semmonen lauta ja sitten siinä on Danin verta siinä, tai kuvioita siinä. Ihan hirveesti. Täällä kummittelee sen takia. Ootko nää kuullut? Riitta on alkanut taiteilijaksi. Se viittelee semmosia punaisia pentagrammeja kuulemma ja kuuntelee iltaisia ja kuuntelee Danin nimeä Ootko nää kuullut? No. Riitta täällä kuule illat pitkät pääksetysten kuule jotain veripentakoneja virtelee. Ja sitten siinä on semmoinen improvisaatioryhmä täällä. Ja ne joutuu reenaamaan Dannyn musiikkia. Onko kuullut? No? Danny on alkanut levyttää uusia biisejä. Se on tehnyt niitä semmoisen Riitan hienojen maalausten inspiroimana. Ja mä oon kuullut, että se on ensi vuonna täällä esiintymässä. Ootteko te kuullut? Hei! Oulun työväen näyttämön ensi vuoden tähti on Danny. Ja se tulee tänne piirtelemään pentakoneja. Ja sitten Riitta on tän ihanan teoksen ohjaaja. Minun nimeni on Riitta Rusila ja